Hyvää päivää kaikille. Olen Viktor Wikström ja esittelen tänään opinnäytetyöni, jonka aiheena on kotiautomaation taloudelliset ja ekologiset hyödyt. Työni keskittyy kotiautomaation nykyaikaiseen potentiaaliin ja siihen, miten se voi vaikuttaa paitsi meidän arkeemme, myös ympäristöömme. Valitsin tämän aiheen, koska olen vakuuttunut siitä, että teknologian hyödyntäminen kotona voi tuoda merkittäviä etuja niin taloudellisessa kuin ekologisessakin mielessä. Opinnäytettyä tutkimuslähteenä olen käyttänyt oman kotini Home Assistant -kotiautomaatiojärjestelmää. Työssä meillä on tarkastellut, miten kotiautomaation avulla voidaan optimoida energiankulutusta, parantaa asumismukavuutta ja kuinka nämä tekijät vaikuttavat kokonaisvaltaisesti ympäristöömme. Lisäksi olen tutkinut älykotijärjestelmien verkkoteknologioita ja niiden merkitystä kotiautomaation tehokkaassa integroinnissa. Tietoturvan rooli tässä kokonaisuudessa on myös olennainen, sillä se vaikuttaa suoraan järjestelmän luotettavuuteen. Tavoitteenani on lisätä ymmärrystä kotiautomaation eduista ja mahdollisuuksista vastata nykyaikaisiin haasteisiin. Kiitos, että olette täällä kuulemassa työstäni ja sen tuloksista. Kun puhutaan kotiautomaatiosta, niin me puhutaan teknologiasta, joka on kehittynyt huimasti viime vuosikymmenen aikana. Älykoti on koti, jonka tekniikka helpottaa meidän arkeamme, parantaa asumismukavuutta ja voi myös parantaa energiataloutta. Nykyään kotiautomaatio ei ole vain luksusta, vaan se on muodostunut olennaiseksi osaksi monien kotitalouksien arkea. Sen avulla voidaan hallita ja optimoida monia kodin toimintoja, kuten valaistusta, lämmitystä ja turvajärjestelmiä. Erityisen merkittävää on, miten kotiautomaatiolla voidaan vaikuttaa energian kulutukseen. Työssäni olen havainnut, että älykkäät ratkaisut voivat merkittävästi vähentää energiakulutusta, mikä ei ainoastaan säästä kustannuksia, vaan myös tukee ympäristön kestävyyttä. Katsottaessa tulevaisuuteen, kotiautomaation rooli tulee todennäköisesti kasvamaan entisestään. Teknologian kehittyessä voimme odottaa vielä älykkäämpiä ja tehokkaampia ratkaisuja, jotka integroituvat saumattomasti ja huomaamattomasti meidän päivittäisiin elämiimme. Sähköpörssi. Sähköpörssissä sähkön hinta määräytyy tarjonnan ja kysynnän mukaan. Pörssisähkösopimuksessa kuluttajan maksama sähkön hinta seuraa pörssisähkön tukkuhinnan muutoksia, yleensä tunnittain. Tämä tarkoittaa, että sähkön hinta voi vaihdella paljonkin päivän ja vuoden ajan mukaan, mikä voi mahdollistaa säästöjä, jos sähkönkulutusta pystytään sopeuttamaan edullisimpiin aikoihin. Esimerkiksi älykäs lämmitysjärjestelmä voi lämmittää talon aikaisin aamuyöstä, kun sähkön hinta on matala, ja vähentää lämmitystä huippukulutusaikoina. Samoin älykäs pesukone voi käynnistyä automaattisesti yöllä, hyödyntäen edullisempaa sähköä. Tällaiset toimenpiteet eivät ainoastaan säästä rahaa, vaan ne myös tasapainottavat sähköverkon kuormitusta edistäen niin kestävämpää energian käyttöä. Tämä älykäs energianhallinta on yksi kotiautomaation merkittävimmistä eduista. Se ei ainoastaan auta yksittäisiä kotitalouksia säästämään rahaa, vaan myös vähentää yleistä energiankulutusta, mikä on erityisen tärkeää nykymaailmassa, jossa energiatehokkuus ja ympäristön huomioon ottaminen ovat yhä tärkeämpiä. Lämmitys on yksi suurimmista energiakulutuksen lähteistä kodeissamme. Se muodostaa merkittävän osan kotitalouksien kokonaisenergiakulutuksesta, ja tästä syystä lämmityksen tehostaminen on keskeistä energiakulutuksen hallinnassa. Kotiautomaation avulla voidaan saavuttaa merkittäviä säästöjä lämmityksessä. Älykäs lämmitysjärjestelmä käyttää periaatteita, kuten älytermostaatteja, jotka säätyvät automaattisesti, etäohjausta, joka mahdollistaa lämmityksen säätelyn mistä tahansa päin maailmaa, ja moniparametrisia säätöjä, joka ottaa huomioon esimerkiksi ulkolämpötilan, auringonvalon määrän, sähkön hintavaihtelut ja tilan käytön. Tällaisen älykkään lämmitysjärjestelmän taloudelliset ja ekologiset hyödyt ovat merkittäviä. Se ei ainoastaan vähennä energiankulutusta ja säästä kustannuksia, vaan myös pienentää hiilijalanjälkeä. Kun lämmitysjärjestelmä toimii tehokkaammin ja vain tarvittaessa, vähennetään turhaa energiankulutusta ja edistetään kestävää energian käyttöä. Aurinkoenergian hyödyntäminen on yksi tärkeimmistä keinoista edistää kestävää energian käyttöä. Aurinkopaneelien integrointi kotiautomaatiojärjestelmiin mahdollistaa paitsi energian tuottamisen, myös sen tehokkaan käytön ja seurannan. Kotiautomaatio voi optimoida aurinkoenergian käyttöä monin tavoin. Esimerkiksi se voi ohjata suurimman energiakulutuksen hetkeen, kun edullista aurinkoenergiaa on runsaasti saatavilla, ja esimerkiksi varastoida sen lämpimään veteen myöhäisempää käyttöä varten. Tällä tavoin kotiautomaation ja aurinkoenergian yhdistäminen voi tuoda merkittäviä taloudellisia säästöjä energialaskussa
ja vähentää riippuvuutta ulkopuolisista energialähteistä. Tämä ei ainoastaan vähennä kotitalouksien kustannuksia, vaan myös edistää ympäristöystävällisempää ja kestävämpää energian käyttöä. Aurinkoenergian tehokas hyödyntäminen kotiautomaation kautta on siis askel kohti tulevaisuuden energiaratkaisuja. Kotiautomaatio tarjoaa erilaisia langattomia teknologioita, joilla laitteet voivat kommunikoida keskenään. Eri kotiautomaatiojärjestelmät käyttävät monia eri yhteysprotokollia, lisäksi tulee aina välillä uusia. Opinnäytetyössäni puhun kolmesta teknologiasta, jotka ovat Wi-Fi, Zigbee ja 433 MHz tiedonsiirrosta. Wi-Fi on meille kaikille tuttu, se tarjoaa laajan saatavuuden ja yhteensopivuuden monenlaisille laitteille. Kuitenkin sen haasteisiin kuuluu rajoitettu kantomatka ja potentiaaliset tietoturvariskit sekä interferenssiongelmat, kun laitteita on paljon verkossa. Zigbee taas tarjoaa pienemmän virrankulutuksen ja mesh-verkon tuen, joka tarkoittaa luotettavampaa ja laajempaa kattavuutta pienemmällä energiankulutuksella. Esimerkiksi lämpötilaanturi riittää, että batterit vaihtaa noin vuoden välein tai harvemmin tässä semmoisessa laitteessa, joka on kiinni tässä Zigbee-verkossa. Verkon haasteet ovat yhteensopivuusongelmat eri laitevalmistajien välillä. Slaidin taustalla näemme oman kotiautomaationi Zigbee-verkon topografiakuvan, jossa on 45 laitetta, ja noin puolet näistä laitteista toimivat reitittiminä ja kytkiminä laajentaen verkon kantomatkaa. Noin puolet laitteista on erilaisia kattovaloja tai pöytävalaisimia, ja toinen osa on lämpö- ja kosteusantureita, ja yksittäisiä laitteita löytyy esimerkiksi ilmanvaihdon ohjain ja ovimagneetteja. Viimeisenä mainittakoon tästä 433 MHz tiedonsiirrosta, joka on suosittu, koska se on yksinkertainen ja edullinen. Tämä teknologia sopii hyvin yksisuuntaiselle tiedonsiirrolle, mutta siinä on myös haasteita, kuten mahdolliset häiriöt ja erittäin rajoitettu tietoturva. Jokaisella näistä teknologiasta on oma roolinsa kotiautomaatiossa, ja niiden ymmärtäminen auttaa meitä valitsemaan oikeat ratkaisut älykkään kodin rakentamiseen. Kotiautomaation kasvava suosio tuo mukanaan tarpeen vahvalle tietoturvalle. Home Assistant on yksi suosituista kotiautomaatioalustoista, ja se on myös ilmainen. Tarjoaa useita tietoturvaominaisuuksia, kuten salatun tiedonsiirron ja paikallisen tallennuksen, jotka suojaavat henkilökohtaisia tietojamme. Tietoturvan merkitys korostuu etenkin etähallinnassa, jossa riskit, kuten laitteiden kaappaus, tietovuodot ja muut mahdolliset hyökkäykset ovat todellisia uhkia. Siksi on tärkeää pyrkiä suojautumaan näiltä riskeiltä. Suosittelen käyttämään vahvoja salasanoja ja tekemään säännöllisiä päivityksiä ohjelmistoon ja hyödyntämään palomuurin suojaa. Nämä toimenpiteet ovat perusta tietoturvalle ja auttavat estämään lumattoman pääsyn kotiautomaatiojärjestelmäämme. On tärkeää ymmärtää verkkoon liitetyn älylaitteen riskit ja varmistaa, että otamme kaikki tarvittavat askeleet henkilökohtaisen ja kodin tietojen suojelemiseksi ja riskien minimoimiseksi. Kuten mainitsin, lämmitys on yksi suurimmista energiakulutuksen lähteistä kodeissa. Sen hallinta ja optimointi ovat keskeisiä, kun puhutaan energiakulutuksen vähentämisestä ja asumismukavuuden parantamisesta. Älykkään lämmitysjärjestelmän periaatteet tarjoavat ratkaisuja näihin haasteisiin. Omassa kodissani kylpyhuoneen lattialämmitys kytkeytyy päälle, kun käydään suihkussa, ja sammuu, kun lattia on kuivunut ja tilan ilmankosteus on palautunut. Rakennuksen ilmanvaihto säätyy myös eri tilojen ilmankosteuden yhteisvaikutuksesta, jolloin pyykki kuivuu tehokkaammin, ja talvella pyritään sitten taas välttymään liian kuivalta sisäilmalta. Läsnäolotunnistus on toinen älykkään lämmityksen kulmakivi. Kun järjestelmä tietää, oletko kotona, lomalla tai töissä, se voi säätää lämpötilaa vastaavasti vähentäen energiakulutusta, kun kukaan ei ole kotona. Järjestelmä voi myös reagoida hälytyksiin ja ilmoittaa käyttäjälle, jos jokin lämpötila poikkeaa liikaa. Esimerkiksi jos autotallin lämpötila talvella laskee alle 5 asteen. Ulkolämpötilan huomioiminen ja muut automaattiset säädöt, kuten esimerkiksi säädöt, jotka perustuvat sääennusteisiin tai auringon nousuun ja laskuun, pörssisähkön tulevaan hintaan tekevät lämmityksestä entistä älykkäämpiä. Tämä tarkoittaa, että koti ei vain reagoi nykyisiin olosuhteisiin, vaan myös ennustaa ja mukautuu tuleviin muutoksiin. Tällä voidaan lämmittää taloa esimerkiksi vähän ekstra ennen tulevaa hintapiikkiä ja täten vältytään lämmittämiseltä hintapiikin aikana. Säästöjen kvantifiointi on tärkeä osa energianhallintaa
Ja opinnäytetyössäni tarkastelin, kuinka paljon todellisuudessa voidaan säästää energiakustannuksissa älykkäiden lämmitysjärjestelmien avulla. Esillä olevalla kaavalla olen laskenut oman kotini energiaautomaation taloudellisen hyödyn joulukuussa 2022. Vertailulla on teoreettinen lämmitys, joka olisi ollut tasaisesti päällä vuorokauden ympäri. Käyttämällä älykästä lämmitysjärjestelmää voimme nähdä merkittävää eroa oman keskihinnan ja sähköpörssin keskihinnan välillä, mikä osoittaa, että säästöjä energiakustannuksissa on. Omassa kodissani onnistuin laskennallisesti tiputtamaan joulukuun sähkölaskua noin 93 €, eli 20%. Toki jokaisessa kohteessa todelliset säästöt voivat vaihdella, mutta käytännön esimerkit ovat osoittaneet, että älykkään lämmityksen ja energiakäytön optimoinnin avulla kodit voivat säästää merkittäviä summia vuosittain sekä vähentää hiilijalanjälkeä. Kotiautomaatio on investointi, joka voi tuoda merkittäviä säästöjä pitkällä tähtäimellä. Kun pohdimme laitteiden hankintakustannuksia, on tärkeää asettaa ne suhteeseen energiasäästöjen ja asumismukavuuden parantumisen kanssa. Kotimaa-automaation alkuinvestointikulut vaihtelevat suuresti. Monissa taloudessa päästään helposti alkuun hankkimalla Home Assistant-automaatiojärjestelmä, joka on ilmainen ja voidaan asentaa vanhalle tietokoneelle tai esimerkiksi Raspberry Pi mini-tietokoneelle. Pi-minitietokoneen hankintahinta on noin 100 € luokkaa. Lisäksi voidaan tarjota muutamia älykytkimiä tai pistorasioita, joilla ohjataan haluttuja kodin laitteita. Näiden kappalekohtainen hankintahinta vaihtelee noin 10-30 € välillä. Huomionarvoista on, että monet kodin uudet laitteet, kuten ilmalämpöpumput ja vesivaraajat ja medialaitteet, ovat valmiiksi liitettyä verkkoon ja ovat suhteellisen helposti integroitavissa Home Assistant-järjestelmään ilman minkälaisia lisäpalikoita tai lisäosia. Kotiautomaatio on avainasemassa kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisessa. Sen avulla voimme vähentää merkittävästi energiakulutusta ja pienentää hiilijalanjälkeämme, mikä on kriittistä ilmastonmuutoksen torjunnassa. Tehokkaampi energiankäyttö tarkoittaa, että resursseja ei tuhlata ja että voimme elää ympäristöystävällisemmin. Kuitenkin kotiautomaation leviämisen tiellä on haasteita. Korkeat aloituskustannukset, tietoturvariskit ja teknologian monimutkaisuus voivat estää käyttäjää laajamittaisen omaksumisen. Elikkä, miten me sitten voidaan voittaa nämä haasteet? Tulevaisuudessa voimme kehittää edullisempia ja yksinkertaisempia ratkaisuja, jotka ovat helpompia ottaa käyttöön ja ylläpitää. Tietoturvan parantaminen on myös avainasemassa, jotta käyttäjät voivat luottaa järjestelmiinsä. Lisäksi kuluttajien kouluttaminen on kriittistä, jotta he ymmärtävät teknologian hyödyt ja osaavat käyttää sitä turvallisesti ja tehokkaasti. Tarkastellessamme tuloksia voimme nähdä, että kotiautomaatio tarjoaa merkittäviä taloudellisia ja ekologisia hyötyjä. Kustannussäästöt energiakulutuksessa ovat merkittäviä ja ne edistävät kestävää kehitystä. Verkkoteknologioiden ja tietoturvan ymmärtäminen on elintärkeä kotiautomaation turvallisessa ja tehokkaassa käytössä. Riskien arviointi ja hallinta ovat osa tätä prosessia, joka mahdollistaa luottamuksen teknologiaan. Home Assistantin yhteisö tarjoaa paljon käytännön vinkkejä ja ohjeita järjestelmän käyttöönotolle ja ohjelmoinnille. Järjestelmän suomenkielinen käännös on erittäin ammattimaisesti käännetty ja tukee sen helppoa käyttöä. Jokaiselle, joka lähtee rakentamaan kokonaisvaltaista automaatiojärjestelmää kotiinsa, tapahtuu varmasti kömmähdyksiä matkalla. Mutta onnistumista voi taas olla ylpeä. Omana esimerkkinä esimerkiksi, kun ohjelman veden lämmityksen pörssisähkön halvimmille yötunneille, niin yhdessä vaiheessa halvimmat työtunnit eivät olekaan yöllä vaan päivällä, ja tällöin vesi jäi lämmittämättä. No sitten siitä tuli kyllä perheeltä välitöntä palautetta asiasta. Opinnäytetyöni tarjoaa uusia näkökulmia ja parempaa ymmärrystä sen hyödystä. Tutkimukseni voi auttaa kuluttajia tekemään tietoisempia päätöksiä, antaa yritykselle työkaluja innovaatioiden kehittämiseen, ja yleisesti tietoisuuden lisääminen kotiautomaation mahdollisuuksista on askel kohti älykkäämpää ja kestävämpää tulevaisuutta. Viimeisen slaidin kuvassa näemme myös pöytälampun, joka loistaa punaisena, koska ulko-ovi on jäänyt auki. Tämän lisäksi olohuoneen kaiuttimista kuuluu ilmoitus, terassin ovi on jäänyt auki. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit esitelmän opinnäytetyöstäni. Toivon kommentteja, ideoita ja keskustelua tähän videon alle.